Joo. Tekastanpa tässä niin pikkusen aamupallaa. Niin. Tuommoisia löysin vielä. Oli jäänyt tuonne piiloon tuonne yhteen laatikkoon, missä minulla on noita juttuja. Niin tehdäänpä tuosta niin aamupalaa. Maitoa, 1,5 desiä. Ja otetaanpa sitten. Pitäähän sitä nyt vähän lisukkeitakin olla. Kiehaan otetaan nämä. Saiha. Mainiosti. Ja tuota. Semmonen aamupala tästä. Noin. Pois näitä. Juomapuoli on sitten. Otetaan tuosta. Missäs me on? Täällä me on. Ravistellaan hyvin. Hetki olla sen tuossa. Noin. Siihen ja. Siinäpä ne ruokapöytään ja siihen ja roskat roskikseen ja sitten otetaan tähän puuroon niin tommonen pikkunen twisti tuosta niin katsotaan tuolla. Kiehumpi tämä systeemi niin pannaan suoraan. Noin. Nyt välittömästi huuhtua tämä kohta. Tosiaan niin nämä minun kattilat on vähän tämmösiä mallia perse, että ne polttaapi pohjaa aika äkkiä nämä tavarat. Joo, se on siinä. Onpa tuonne jäähtymään se. Sitten. Oi, kun on ihanat tuoksut tässä. Joo. Pannaan tuosta niin pikkusen. Sekka. Yksi kukkura lusikka.
riittää vallan mainiosti. Sepä saa olla hetken siinä. Joo, hyvä. Ehkä pikkusen oli liikaakin tuota kaataa. Jahtanaan hetki olla sen siinä. Jatketaanpa tässä myöhemmin sitten. Joo. Semmosta touhua. Onhan tässä nyt jo kekkuluotakin muutama tunti, että aamupalat on syöty ja tässä nyt on vaan sitten seuraavaksi enää sitten ajantappo hommia, että tota noin 12.30 pitää olla tuolla kaupungissa Ouksissa taas härpittävänä. Ja tuota noin. Nyt varmaan teen sitten autolla ajoa pätkänkin vielä tähän sitten perään. On pahasta, niin ei mene kovin pitkäksi tämä video taas sitten. Joo, kyllä. Joo, ajellaanpa pikkusen tässä nyt. Pätkä tässä, niin käypä siellä Ouksissa hortoilemassa, niin katsotaan miten ne sanoo tällä kertaa siellä. Komia ilma on kyllä. Aurinko paistaa niin kuin viimeistä päivää. Kahvia ja pullaa. On hyvä pullaa. Oho, tulipa nukuttua. Mä menin eilen illalla joskus, mitähän se oli, 9 aikaa menin nukkuun tuossa. Otin testi, mä sain korvaavia särkylääkkeitä sille. Kipulaastarille. Oho, ei voi sanoa muuta, kun kylläpä on nukuttu. Huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Eipä siinä, se on hyvä päättää. Tiistai-aamu kahvinkeittoosti tämän. Se on näin.